Joo. Täällä meinaa olla laijat vähän ummessa. Onko tämmönen tämmönen hakos on tuossa? Ei kehtä ajan läpi tuosta. Tähän pystyy heti vasempalla, että onko siinä onni sinne tilalla. Kerran sanoin. Täällähän ollaan heti tiellä ja jäänpä tänne oottelemaan. Siinä on pari autoa, on me tässä. Pari autoa on me korkeampi pino. Mistään kohan tätä ottaa, että ei lähde pyöri. Saatana on niin. Nyt sieltä lähti jo yksi tuolta. Voi vittu, kohan ei lähde pyöri. Oha, ei lähde pyörimään. Pitääkö se syödä tänne päin tuota koloa vähän sitten? Vähän paremmin näkee ton pinon päälle. Syöpi tosta keskemmältä pinnaa tuota pois. Muistakaa, millä on näin korkeasta pinosta viimeksi otettu. Sieltä mä oon näin jyrkästi tästä otettu. Vittu, kun ne tuosta lähtee saatana pyörimään. Ne on kärrystä laitasuojat, kaikki palaa siinä lokasuojat. Olisiko ne tuossa niin suorassa? No on puute, että ne lähtee tuota. Aivan pystyseinä tuo pinon nokka tuossa. Jääpuulla ikinä tuommoista saa tehdä.
kohtavalluutusta. On vähän turhan korkeaksi on tehty pino. Vieläkö nuo lähtis tuosta ilma? Helvetti, kun pitää hengittämättä olla, että ei tot. Lähde pyörimään nuo puuttust. Vieläkö tuo saas, niin ei sitten ehkä ois vähän helpompi. No nyt se ei enää oo, kun se saatana tämmönen lippa oli tuossa. Lippa oli tuossa. Otetaan täältä matalemmaksi, niin ei tarvittu. Puomia nostan niin ylös, hiastaa niin perkeleesti. Korkea pino on kohta tuosta, mistä käännetään pinnaan päin. Siitä yleensä niin aina joku puu sitten tarttuu kouran leukkaan vähän sen, niin se lentää tuonne jonnekin. Reppeilemään tota. Se kyllä paljon on lunta, se on tuommoista vitiä, pakkasvitiä, mitä tuo sataa kattossa. Alkaa tuota vanha taivas näkyy. Totta se joku 40 asteen pakkaset tekee nyt, kun se lopettaa lumisatteen. Sehän on ihan tuota normaali. Mikä ei mene kohtuun. Saatana kun pitkiä pikkutukkia. Keikku. Tää on noita kääntää noita. Miten nuo meni noin väärinpäin? Pannaan latvat tänne päin, niin ne ei nouse pystyyn. Tää ei panna tuota tyveillä noita. Tehdä panna vaaka päälle. Kiitos. Mitä nämä suunnalleen painaa, että ei mitta kauheita. Kauheita ylikuoru.
Onko se niin painot näkyy? Oho. Hirveen paljon näitä oikein nyttenkään, kun on kaikki jarrut päällä, kun tässä mäessä tekee kuoru. Näitä 100 kiloa tuli lisää painoa. Sitten mä otan tuolta. Minossa tuo koura, niin mennä leukaksi. Vähän matalemmaksi tätä pinnaa, niin ei ole niin korkki. Hyvin tuli tuota katsomiskertoja siihen edelliseen videoon. Kellon kiertoon, tuota mahtaa ikinä tullut noin hyvästi tuota kahtomiskertoja, että kiitoksia vaan. Vaikka ei hirveästi asiaa ollutkaan, vaan sehän on, eikö se ole vähän niin tarkoitusta työpäivästä sitä kuvaa. Tämähän on semmoisia enempi ääniä ajattelupäiviä. Se oli se edellinen video oli lähinnä semmoista, että mitä tuota suuri osa siitä, että mitä tällä niinkö päässä liikkuu. Tuota. Kuormaa tekee. Tosi ääneen ajateltuna ei ne tuota. Joka kolokkausta tuu aina sanottu ilman kuvaamista. Nyt minä tuon kolokkain. Öljynvaihtohommat ollut vaan mikään pohjapanssari ja näkyy ruuvaavan kiinni, kun minä kävin kääntämässä tuossa nyt tämän tuonne ajan lekuuttavan tuon aukolla.
Katsokaa, oho. Se olikin noin lyhyt tossa. Mä oon vähän taaimassa sitä. Joo, ja tillaajiakin tuli tosiaan mukavasti. Niitähän tuli 17, kun niitä tuli aika äkkiä. Mulla pitää alkaa tuota kahtelemaan kohta, josta sitä arvontaohjelmaa, että millä minä arvoin sen. Pitää katsoa tuolta yhden toisen tubettajan sivulta se. Millä se arvottaa se, tai ne kommentit, että se arpo on läpi, niin pitää melkein tuota pitää ensin olla toisella videolla kokeilla tuota omikseen, että miten se toimii, ja sitten vaikka perjantaina tai milloin pitää live, niin siinä sitten arpo, kun se on tullut täyttää se pari tonnia. Ja nyt on sama milloin se arvoa, kun se on kaasuttunut täytteen vaan, niin sillä on ne arvonta niitä tulee voimaan. Liveessä sitten tosiaan arppaa se myssy. Ei tuu vilunkipeliä siinä tuota. Tai ei epäillä vilunkia, mistä sen tietää, vaikka se sattuu jollekin tutulle kaverille. Jos sen omikseen arpoo, niin sehän joku heti, että se kaverille vaan lähetetään. Onkohan nämä semmoisen ylläripainoisia nämä puut? Täytyykö vaan löysää semmoisen järviä ja kahtoo mitä 23 tonnia näyttää nyt. Äkkiä käyvät siigaamassa öökalla. Kyllähän osa tuntuu olevan, tai ne hirveästi on, 26 tonnia. Hörsästä tuota kahvit kun on hoksanut tuossa. Niin äkki lähtö. 10 minuutin tirsat kerkesin vetästä tuossa. Mehtatie suussa, niin se tuli niin hätäinen lähtö, kun meni autot ohi siitä.
pyssyä aina siinä, no niin perkeleen liukkaan. Olisiko tuho semmoista oikein? Tuhossa voisi olla semmoinen. Okei, ohut ruikula. Sohvi tuota. Noin, niin on vähän kiilauksissa siinä nuo puhut. Tätä mä oon tuotettu. Kokkundaaleri. Tää vielä laittaa tuota se heijasti homma. Minä kävin eilettään hakemassa pyöreitä, keltaisia ja valkoisia pyöreitä. 10 kipaletta molempia ja sitten keltaisia ja valkoisia kantikkaita kävin hakemassa 10 kipaletta molempia. Ne on niitä nyt vähäksi aikaa. Ne on kyllä aina saatana loppu, kun katsotushommat on. Joka tuntuu, että niitä jatkuvasti kantaa tuonne hallille. Niin ne vaan häviää. Otetaan tältä alemmasta tää pinnaa. Vaileva kuin muilla ottaa sitten. Näkyy nuo muutkin kaivavan keskeltä pinnaa ja jättävän kaaheita pinnan päätyjä tuo. Miksi en minäkin? Tässä on useampi pino on tuota näitä puita. Vähän jokaista pinnaa niinkö syyvät tuota tasaaseen, kun tänne kuitenkin pystyy monta, no kaksi autoa nyt ainakin pääsee tekemään. Tuota kääntöpaikka vähän ehkä rajoittaa tuota auton määrää, mutta kaksi autoa kuitenkin tälle äskettäin niin oli. Niin. Riittää vähän pinoja sitten. Tämä on vaarallista, vaikka tämä jääpikin vähän matalaksi tämä. Pinoako siinä toisella puolella kuitenkin? Pikkutukki pinoa. No. Pystyy kahden puolen tietä lastaa.
kaveri tulli, että pystyssä. Vielä tuolta alemmasta. Tuli tolleen pyörässä liuku lähti kohti tulee. Vaikka tasallaan on, niin huillailee. Minä tuon keskelle vähän sen, sitten katsin alkaa olla. Sitten siinä alkaa kyllä olla. Perkele, minne se tökkäs? Minne se tökkäs? Ei toi ennen ottakään niin. Ja nyt tulee niin komiista. Tää oli tu. No näyttää niinku nämä. Nää vähän taaemmas on. Sitten on näyttää ne niinku tippumassa kyydistä. Päälinnää. Mä oon siitä vielä muuta poistusta. Thank you.
saisiko sinne nuo tuohon, niin sitä jäisi tuohon tuommoinen niin vino-lovi-nosturi. Nyt ainakin matalempi tuppi, kun ne on ihan lissää tietenkin. Lissää aijaa, kun tuota matalautti. Siinä mielessä vähän väärin, vaan jospa ne ei niin korkeata tekisi. Se on monestikin, kun kääntöpaikan perälle, kun ne tekee puita, niin ajavat pinnoa, niin viimeisenä ajan ne pois sieltä, niin ne ei ainakaan lissää aja sinne. No joo, nää palaan sitomaan tuossa sitten lasettelemaan. Niin, että alkaa vaan tämäkin päivä kirkastumaan pikkuhiljaa. Alkaa vanhaa taivasta näkyy. Kevyttä pakkas vitiä vielä leijalle. Tuulen kanssa pyörittää.
Ja aamulla taas niin vohkasi melkoisesti tuuli. Oli siihen Korsun pihalle niin joku sentti ilmestynyt lunta. Enempi oli se vallien vieressä ja seinien vieressä sitä lunta kuin keskellä pihaa. Sen verran tuulen kanssa sitä pyörittää. Auton päällä ollut mitta, lasin pyyhkillä pyyhkäsin, niin lähti kaikki pois. Perkele, kun ennen tullut tätä tietä ajettua, miten nämä on nämä... Minkälaisia loikkia tässä on? Korkeampi, jos olisi tuo lumivalli, niin olisi melko pitkälle ummessa tämä tie. Matala tuo laita tuossa, niin se ei nyt jaksa levittää ylitien tuota lunta. Niitä näkee niitä enää missään noita lumiaita. Niitähän ennen oli niitä tuiskuaitoja olemassa tuolla kun maaseudulla ja tuolla kun kulki, niin niitä oli pellon tai ojan takana oli tuossa aukeitten reunossa, niin niitä lautosta tehtyjä lumiaitoja. Taisi ne käyttää jälkeenpäin, jotta se on se muoviverkko ja vaikka niitä on kyllä, onko niitä nykypäivänä enää olemassa. Ei niin tuule suoraan tai juoksuta lunta tuohon tien laittaa. Eikö sitä siinä saisi pikkusen enempi vielä nipistettyä tiehoitokustannuksista, kun laittaisi aitoja noin aukeille kohille, niin tarvitsee niitä lähteä vartavasti aukomaan. No ei sen puoleen ne kyllä lähde aukomaan, vaikka ei oskaan. Täällä varsin niin saattaisi kun päiväkausia olla, että ei ole mitään tehty noille tuiskuvalleille. Nytkin oli tuo Jokivarren tie, tuo Pajalan tie, niin eipähän ollut laitoja auottu. Aukko tuli aamuyöllä. Eipä sinne hirveästi ole liikennettä aamuyöstä. Ei montaa autoa tullut vastaan ennen Pajalasta. Kun Pajalassa alkoi olla, niin sitä alkoi olla sitä liikennettä. Kun ihmiset kaivokselle menee töihin, niin siinä on koko ajan vilskettä. Tämä on tämä selekone on semmonen vähän niinku kirosana saatana. No niin helvetin kaukana. Tätä nyt talavella niinkin ajaa tämä on tasaisempi tämä kun kaikki heitot on silittynyt kolot tästä. Vittu kyllä sulankeli aikaan niin tai kesäkeli aikaan. Niin ei tällä keväällä kelirikon aikaa ole mitään asiaa, kun se on. Onko se 12 tonnin tiesi tämä taittaa kelirikon aikaa olla. Melko onneton aija kesällä tämä tie. Niin no tämän tien varrestaan minä taasin
miten osa se kuvata silloin sen. No niin, ne pinot niin pirun. Ei, kun enhän minä kuvannut. Ei, kun kuvasihan minä joo, kun minä suoraan sitä ajokonnin kyyvistä silloin nostelin, kun se ajokone siirsi mulle lähemmäs niitä puita. Joo, niin taasihan minä jotta pätkää siitä vaan. Ei, kun en kuvannut, mutta taasin panna videoklippiä johon, niin video silloin. Siitä, kun se ajokone perrutti siihen viereen. Niin, ja se oli joku, en kehannut kuvata silloin, kun oli se kone siinä. Tämä saman tien varressa, tästä on joku kilometri siihen matkaan. Minä taisin tuolla käydä itse asiassa tuossa risteyksessä kääntymässä. Perrutinkin tuonne kärryyn, mistä tulin nyt ulos. Minä palasettelen menemään tuossa. Täällä aikaa puhelinrallia harrastamaan. Tuntuu painavilta, vaikka on lyhyen näköistä ruliikka. No, minne se tuu? Tuo meni tietenkin tuonne koirapankon alle. En tiedä. Torstai aamua se on. Torstai aamu 9. Kävin tuossa katsastamassa se niin sanotusti vikalista hakemassa. Ei siinä isoja ollut Aisa silimukka oli vähän väliä. Jäät oli repinyt sitten tuon yhden apsipiuhan irti, kakkosakselilta apsipiuhan irti. Sittenhän ne keskeytti koko katsastuksen. Ne on liian lumeessa alle. Ne ei näitä pysty katsastamaan, pitää sulattaa. Keskeytetään. Selvä. Se on aina kyllä se saatana sulatta. No. Liian kauas työnsä puhuu. Mutta ei niitä keskellä viikkoa jouva sulattelemaan teille vehkeet, että se pitää vuorokauden seisoa ennen kuin ne on sulahtunut. Ei yön aikana ei sula. No. Ei tämä niin verkkaisesti taas liikkuu. Satana 4 astetta tuosta ei pakkasta.
Ei rauha, rauhaksi liikkuu. Niin, niin. No. Tuli pahan kuitenkin tietoa, mitä pitää laittaa. Mikä apsivalo ei kyllä palaa, että se on vähän ihmetyttää. Eikä vikaa diagnoosikaan näyttänyt minä niitä aamulla, kun lähin tuota, kävin tehtävällä purkamassa kuormaa. Niin, kahtoon tuosta tuon Optilinkin kautta vikaa diagnoosi, niin siinäkään ei näyttänyt mitään. Tuota. Kaikki oli ok. Ok, vaan sieltähän minä tiedän, repiikö nuo pirut tahallaan sitten. Jonkun johon sieltä näköiselle. Jarrussa nyt ei hirveitä heittoja ollut. 80, mitä tämä on, 80 000 jotta rullannut vasta. Hirveen huonot pitäis ollakaan vielä. Mä saan ne kuitenkin kakkosakselille. Mikä siellä on? Kakkosakselille mukaan 30% ja heittoa vai minä en tiedä miten ne saa, kun minä katson niitä mittareita koko ajan sinne. Siinä kyllä semmosia lukemia näkyy nyt. 30% on ollut ero. Sanonko näin ensin 80? 30% siis. Meenar Jaak. Se on semmoista. Semmosta valssi kesää kenille. Ja puuajotala vikeli. Joo, minä tekasin siinä jonkun näköisen kiitosvideon, kun tuli 2000 tilaa ja illalla täytti. Kiitetään vielä näin videollakin. Tuli yllättävän äkkiä. Onkohan sitten alkuaikojen jälkeen niin noin nopeasti tullutkaan tilauksia. Reilu vuorokautta. No vuorokausi reiluhan siinä meni tuota 30, mitä niitä tuli niitä tilaa. Samanlaista tahtia kun tulisi tuota seuraavan kuukauden ajan, niin. Saadaan se seuraava arvon. Nää on ihan tota tilausnapin painamisen innokkuudesta riippuva homma. Mulla on paljon muutakin tuota rekvisiittaa ja tuommoista tilipehööriä, niin tuota, tarkoitus tehdä, että saa nähdä tuota sitten. Kahvikuppia ja mitä kaikkea siinä oli, mutta tarjosivat tuosta. Itelle tilaan kokkeeksi tietenkin kaikki ensimmäisenä ja sitten tuota
jos ne on toimivat ja aika hyvät oli niinku mittataulukot sun muut mulle vaatteille kun kahton niitä mittaillut tuossa mitalla kun niin. Siinä on ihan pitäis kyllä jos oikein mittasin vain niin meikäläisellekin niin loppuu 130 kiloa niin tupla XL pitäis mennä päälle. Aika hyvän kokoiset on kamppehet. Mulla on useita erilaisia huppareita olemassa jo ennestään. Niin siellä osa on semmosia, että ei tupla XL, niin ei mitään puhetta, että menee päälle. Tai menee päälle, mutta ne on vähän aavistuksen verran semmosia nafteita. Elämä puhelin sammuu. Semmonen homma, että minä tilaan kuitenkin itselle ensin se kahvikuppeja ja muuta rekvisiittaa, katoa minkälaisia ne on. Ja niin. Mitähän siinä kaikkea oli mun niitä vaihtoehtoja. Mun tallen, niin minä siihen omaan profiiliin sieltä tukkuliikkeestä. Sieltä saavi painatukset ja kaikki tulee sanoa. Tiedän, vaikka innostus ihan myyntäväksi asti tehdä. Tai sitten tietenkin, jos joku haluaa ostaa, niin tilauksesta sitten tilaa muutaman tilauksen otan vastaan ja sitten kerralla tilaa muutaman kappaleen. Ei tarvitse yksitellen kaikkia vaikka tilaamaan, jos joku sattuu innostumaan. Haluaa puseeraa tälle mukia. Katsotaan, saappaat nähäs. Katsotaan, sanoi lääkäri. No, eikö se sattunut? Tässä on siis sattunut, mutta ei sattunut oikein. Tää kiireellä tehdä kuorma, kun ei ollut kuin 50%, kun kamerassa virtaa, kun aamu on ollut mukaan lattauksessa, mutta ei mulla ollut inverteri. Inverteri ollut päällä, niin en mä se ladannutkaan akku. Oli vähän semmonen hohoi aamu. No.
mitään. 23.6. Tuonne jää kyllä semmonen rako, että se lentää linnusta lähtien kaikki läpi. Tapanu. Nyt. Nyt se. Neljä pilikku puu, pannaan tuosta tuommoisia. No! Otan nyt ne ohuet sinne. Niitä rupesin kaivamaan kerran. Mihin kohtaan minä vaan? Vittu, kun minulla on paksu tuo yksi. Tuo on pakko käyttää toisen päin. Siinä ne kuluu keematkossa. Joo, ja se pipoarvonta on tosiaan niin perjantai-iltana. Meinasin, että jos pitäisi live, niin siinä arpoa minä kokeilin eilettään sillä kommenttihommalla tai sillä arvontaohjelmalla. Kymmenkunta kertaa, kun minä tein sen arvonnan, että minä tein se on semmonen, että se aina arppoo samaa. Niin. Kokeilin sen. Niin kyllähän toi joka kerta tuli eri nimisi. Se oli joku, mikähän se oli nimeltään se. En muista sanoa, mutta yritän muista sanoa sitten. Tää näkyypä se varmaan se osoite siinä, kun minä vaan niin sen arvontaruuvun tietenkin näkymään tuu, niin tää näkyy se osoite. Joku se oli arvontasivusta, se oli Siivikon sisun. Yhdestä videosta kerran löysin sen. Tää on se arpo siinä omalla kanavalla kamppeita. Se siinä näkyy se osoite, niin minä ajattelin sitä samalla. Samalla ohjelmalla arvo. Kerkiä vielä käydä sinne arvontavideot, eihän se ole vielä se arvonta päättynyt ennen kuin minä olen arponut sen, niin sinne video on vaan käydä tuolla. Kanava pitää tilata ja tai mielellään tilata, sehän kanavan tilaaminen ei maksa mitään. Ja niin. Sinne saapin sinne arvontavideon ja on käyvät vielä ilmoittautumassa. Tipahti joku. Oho.
pieksää vähän toiseen suuntaan tasalleen välillä. Tuohon se oli yksi pätkä. No, elämä sammun ruutu. Takaperoisesti. Nyt tämä on näin pystyssä tää. Nyt kun niitä on saanut alkaa tekemään, no perkele, niitä Spotify, niitä rappet testejä, että paljonko sitä on tullut kuunneltua Spotifyä, niin minä käytin vähän epäilen sitä laskurihommaa, helvetti kun minä olen karkeasti semmonen 70% on vähentänyt puhelimessa puhumista tälle vuodelle. Niitä ei oo ihan vasta yhdessä 10 tunnissa taitaa olla puhutut puhelut kuukaudessa, niin. Sen ajan kyllä on varmasti kuunnellut Spotifyta, niin ei mukaan antanutko 40 000 minuuttia se oli. Mukaan sitä kuuntelua ja kuuntelua ja edellisenä vuonna niin
oli oliko se 89 000 minuuttia, miten se edellisenä vuonna. Pitää tehdä vielä uudemman kerran. Mä niitä onneksi näkyy sitten tuolla, kun minä jakkoon tuon kuunnellut podcastit tuota sen tilasta, kun siellä oli, tuo Jengi viihtyy podcasti oli ykkösenä, niin. Sen jakkoon sitten, kun ne jakoivat tuolla Instagramissa omalle sivulleen sen, niin siellä näkyy muita henniä tästä, ketkä oli jakanut Jengi viihtyy niitä podcasteja siellä. Siellä oli osalla oli niin mukaan podcastia kuunnellut, niin mitä sille 40 000 minuuttia, niin minä onkohan tuo ihan oikein nyt se rappetsysteemi, että se nyt väärin näyttää niitä. Niin moni muukin kirjoitti kaverit tuolla Instassa sitä, että ei kyllä pidä paikkaansa nuo minuutit. Eikö jää mulle kourakaan? Kourakaan ollut tarpeeksi.